käynyt open micissa ja kun on 10 käynyt, niin ainakin minun laskujeni mukaan se tarkoittaa, että on aika pyytää lavalle illan 11 open mic esiintyjä. Hän on nimeltään Kuun Vaara. Annetaan Kuun Vaaralle lämpöiset aplodit. Moikka kaikki, mun nimi on oikeasti Kuun Vaara ja mä esitän teille tänään runon, jonka nimi on Aurinko. PAM! Ja niin se tapahtuu. Hetki menee ennen kuin havahtuu. Ehtii sisäistää sanat, tappavat. Hengitys salpautuu, silmissä sumentuu. Näkökenttä kaventuu, maailma loppuu, aurinko sammuu. Istuin kerran hänen kanssaan, sängyn laidalla, iho kananlihalla. Lämpöhalvauksen jälkeen tuntee viileän tuulen virään, jota ei ehkä ole olemassa. Keho yrittää vain rauhoitella ylivireää hermostoa. Ei ole syytä hermostua. Hypotermian aikana tuntee lämmön palaavan, arvostelukyky pakenee ja vaatteet vähenee. Aurinkoa ei saa tuijottaa mielellään kai ollenkaan, mutta mitä olisin voinut tehdä, kun hän istui mun vierellä? Niin polttavan kuumaa, adrenaliinin huumaa, päätäni huimaa, kun hän kuiskaa. Olen palamassa loppuun. Kipuun silmissä tottuu juuri ennen kuin sokeutuu, kun hän vielä loistaa kirkkaammin kuin koskaan. Ihon pintaan tarttuu kirvelevä palovamma. Miltä sinusta tuntuu? Kun jalat eivät enää kanna, vaikka sisällä palaa epätoivoinen tahdon vimma valaista koko maailma. Kun dopamiinin tuotto loppuu, siihen kaikkeen turtuu, adrenaliini ei kihelmöi suonissa, sydän ei pysy enää uomissa. Hän imee minut puoleensa niin vastustamattomasti, hän luottaa vetovoimaansa ja tahdon jäädä riskeistä huolimatta. Hän sai minutkin hehkumaan, heijastamaan hänen valoaan. Olin valmis melkein mihin vaan, kun hän sai minut humaltumaan. Aloin pian hakeutua tilanteisiin, joissa voi sattua. Tietoisesti vaarallisiin, uhkapelimäiseen, venäläiseen rulettiin. Sillä hänkin teki niin, luotin esimerkkiin. Halusin olla yhtä hyvä ja näkyvä. Jos aseen rullaan laittaa useamman panoksen, yhden melkein kaikkiin reikiin ja nostaa aseen ohimolle, sitten ampuu yhden laukauksen, kuinka nopeasti aivot valuu matolle? Millä todennäköisyydellä jään henkiin? Istuin kerran auringon kanssa sängyn laidalla, iho kananlihalla. Palan loppuun, hän ilmoitti. Sitten kun sen aika koitti, hän kai söi minutkin. Sillä sykkeeni ei enää kiihdy, mieleni ei enää viihdy. Rauhoitu. Ehkä hän tartutti minun sen taudin, jossa unohtaa vauhdin, tai sille sokeutuu ja tunteet sotkeutuu, umpi solmuun tukehtuu. Mikään ei tunnu enää samalta, kun ei ole ketään, ketä peilata. Nyt olen yksin pimeässä. Kastan sormeni kynttilän liekissä. Sen mitätön hehku ei poista nälkää. Mutta olen jälleen valmis leikkimään
pelon ja tuskan tunteilla. Olen taas valmis syömään seuraavan, joka kehtaa tunteilla. Sillä minusta tai hänestä ei ole enää mitään jäljellä. Kiitos. Kiitoksia, Kuulvaara. 11 runoilijaa.